No niin, niin kuin kaikki aikuiset ja lapsetkin tietää, niin kaikki urheiluhan on loppujen lopuksi välineurheilua. Ja kun jääkiekosta on puhe, niin tietenkin yksi tärkeimmistä varusteista on luistimet. Ja nyt on Bauerilla tullut tämmöinen mahdollisuus muokata luistimet täysin sun oman jalan mukaan, niin mä oon nyt tullut tänne Bauerille. Meillä on täällä Pekkolan Jukka jeesaamassa mua tuon homman kanssa ja laitetaan niin sanotusti miehelle luistimet kuntoon. Jes, tosiaan tuon 3D-jalkaskannerin kautta pystytään tekemään nyt custom-luistimet. Eli hommat toimii sitä, että pelaaja menee tuohon meidän jalkaskanneriin, tehdään semmoinen 3D-muotti noista jaloista. Ja sen jälkeen ruvetaan vähän koittamaan erilaisia luistimia, mikä näistä sopii parhaiten. Katsotaan se oikea koko ensin kuntoon. Ja sen jälkeen pystytään lähettämään ne tiedot sitten tuonne meidän Pohjois-Amerikan päähän, joka tekee sitten ne custom-luistimet ja lähettää pelaajalle sitten kotiin ne. Siinä prosessissa menee semmoinen 4-5 viikkoa, kunnes custom-luistimet on valmiina sitten. Ja ne on sitten täysin sopivat omaan jalkaan. Pystytään tekemään myöskin silleen, että oikea jalka on vaikka isompi kuin vasen jalka. Eli täysin personoidut luistimet on tästä eteenpäin mahdollista. Ruvetaan laittamaan meikäläisen luistimet kuntoon ja hypätään niin sanotusti skanneriin. Laitat oikean jalan sinne oikeaan neljän sisään ja vasemman jalan sitten vasemman neljän sisään. Ja nyt semmoinen pieni koukistus jalkoihin. No eli nyt se levittää sen päkiä myöskin, siinä saadaan parempi tulos aikaiseksi. Ja nyt ihan paikallaan 5 sekuntia. No, nyt voit hyvät pois. Niin kuin nähdään tuosta tuloksista, niin sulla oikea jalka on noin puolisen numero isompi kuin vasen jalka. Sulla on lestileveydeltä ne tosi kapeat jalat, eli ehdottomasti D-lestillä. Kun sitten katsotaan jalan korkeutta tosta kohtaa, niin se on tosi matala. Ja jalan korkeus, niin se ei myöskään nouse tuolla, kun varpaita kohti mennä. Ja jos katsotaan holvikaarta, niin siellä on melko matala. Eli tänne ehdottomasti kannattaa hommata semmoiset Bauerin Speedplate pohjalliset, jotka lämpömuovattavat pohjalliset, ne tukee myöskin sitä jalkaa sieltä jalan alaosasta. Ne saadaan paljon parempi istuvuus sille luistimelle ja myöskin saadaan paljon parempi tasapaino sitten siellä jäällä. Vaporiahan tää suosittelee sulle. Tuossa näkyy tuon 2 katkoviivaa, niin se on ehdottomasti sulle oikein. Supremassa niin kuin nähdään, tuo keltainen viiva, mikä näyttää sen optimaalisen istuvuuden, niin se ei osu lähellekään tuota sun jalkaa. Eli sinne jää sitä tyhjää tilaa, mikä aiheuttaa sen, että se jalka pystyy liikkumaan sitten ylöspäin. Tarvittaa kantapäiväiseen nousee myöskin sieltä. Sitten muuta kun lähdetään kokeilemaan vaporin luistimia ja katsotaan, mihin päädytään. Me ollaan nyt ykkösosa tehty, eli ollaan tehty 3D-kuvat sun jaloista. Ollaan myöskin katsottu se koko, eli päädyttiin, että 8,5 oli vasen ja 9 oli sitten tuo oikea jalka. Seuraavaksi katsotaan nauhakuja, eli vaihtoehto, että tosiaan meillä on tuollainen perinteinen nauhakuja, missä on perinteiset pyöreät nauhareijät. Sitten on tuo meidän injektoitu nauhakuja, joka on käytössä oikeastaan meidän kaikissa roluistimissa. Sisävuoria, eli nyt 2 vaihtoehtoa. Joko otetaan meidän Lockfit Pro sisävuori, eli siellä löytyy grippi sekä myös sitten kosteutta hylkivää materiaalia. Tai sitten voidaan vaihtaa semmoiseen sisävuoriin, mikä on kokonaan grippistä tehty. Tämä on perinteinen, mikä on ollut noissa yksäksissä, niin tämä on varmaan, tai itse suosittelen, että kannattaa ehkä tuolla jatkaa, jos olet siitä tykännyt. Niin. Mennään sillä. Sitten pystytään vaihtaa siihen vielä ilttejä. Eli meillä on 5 kappaletta vaihtoehtoja. Iltti, eli etuleppä. Kyllä. Löytyy perinteinen iltti, eli perinteinen huopaleppä. Sitten löytyy semmoinen, missä löytyy kovikelevy tästä keskeltä. Eli tämä on käytössä esimerkiksi Vaporin X900, löytyy samantyyppinen iltti. Sitten löytyy tupla-iltillä, eli tuplapehmusteet siellä. Saadaan vähän pehmeämmän tuntunen siihen. Vanhemmat pelaajat yleensä tykkää tämän tyyppisestä iltistä. Ja sitten on vielä 2 muuta vaihtoehtoa. Eli löytyy, mikä on Vaporin 1X, ja sitten on Reflex Pro, mikä on sitten tuossa 2S Prossa käytössä. Ja näissä tosiaan ero oli se, että molemmat on toki lämpömuovattavia, mutta tästä löytyy tämmöiset valkoiset flex-insertit, jotka joustaa luistellessa ja antaa sisäkautta lisää liikkuvuutta sille nilkalle ja palauttaa sitä jalka, niin saadaan vähän voimaa lisää siihen luisteluun. Ja minä taidan päätyä kyllä nyt tähän tämmöiseen vaihtoehtoon, mikä on tuossa 2S. Minä olen niitä testannut ja on tuntunut hyvältä. No niin, mennään sille. Kyllä. Ja sitten? Sitten on viimeisenä terät. Eli tosiaan 3 vaihtoehtoa löytyy meidän custom-luistimista. Löytyy LS2, löytyy LS3 sekä sitten löytyy tämä meidän uusi terä, eli LS5 terä. Henkilökohtaisesti olen päätynyt tuohon LS5 ihan sen takia, että se on uusin. No ei vaatenkaan, vaan se on tosiaankin tuntunut tosi hyvältä, kun olen sitä jäällä käyttänyt. Ja mitäs eriä tuossa olikaan, kun tämä oli nyt niinku? Joo, eli siinä löytyy semmoinen hiilipinnoite siitä terän pinnasta. Eli se on noin 60% terävämpi verrattuna mihin tahansa muuhun meidän terämalliin. Eli pureutuu jäähän paljon parempi, myöskin paljon kestävämpi, eli kestää terotusta paljon paremmin kuin verrattuna meidän muihin teriin.
Eli siinä löytyy sisäpuoli siinä terässä on pikkasen pehmeämpää ja siinä ulkopennassa tosiaan löytyy semmoinen hiilipinnoton, mikä tekee sitten terästä paljon, paljon purevamman siihen jää. Niin ja olihan tässä vielä tämä viimeinen vaihe, eli sitten laitetaan tuohon etuläppään niin nimi ja numero ja siihen se kuulkaa, niin ei tarvitse tussilla. Huoltaja tykkää ja sitten joukkuekaverit ei tykkää, kun toisella on liian hienot vehkeet. No. Sinne tiedot sitten. Ne lähtee siitä Amerikkaan ja sitten me palataan kuulkaa nyt tuosta niin 4-5 viikon päästä asiaan. Siinä se paketti nyt olisi. Pikkasen ollut 3 viikkoa vaan meni ja nyt on fiilis niin kuin jouluna konsanaa. Elikkä kerropa Jukka nyt, että mikäs nyt on niin kuin sitten, mitä tässä on vielä vaiheita jäljellä? No sitten ei muuta kuin luistimme tuuniin ja viimeistellään se hyvä istuvuus sun jalkoihin ja sitten muuta kuin luistimme terotukseen ja jäljellä. Ai että kattokaa ne. Viimeisen päälle nämä tämmöiset lämpömuun puoltavat pohjallisetkin. On se hifistelyks mennyt tähän johonkin urheiluun. Mutta pakko on, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin yhtään ei anneta varusteilla armoa noille nuoremmille. Siinä nyt ensimmäinen luistin. Muotoutuu jalassa ja toinen pistettiin just uuniin. Tässä sitä nyt viilennellään 15 minuuttia. Luistimet jalassa. Sittenpä se olisikin semmonen homma, että terotus, eli teräprofiilointi ja homma olisi selkeä.